Moi taas. Viime kerralla puhuin hallituksen rasismin vastaisesta kampanjasta, johon on todella tarvetta lukea kaapas vaikka kestävyysjuoksija Muusen haastattelu Helsingin Sanomista. Mutta kiinnitin huomenta siihen, että vasemmisto, vihreät, nämä oppostio ei lähde mukaan, koska heidän mielestään väärin sammutettu. No oikeasti mun olisi sanoa, koska heidän mielestään väärät sammuttajat mutta vihreät on aivan laukalla. Siis tämä rasismi on ilmeisesti heille joku tämmöinen tärkeä identiteetti ja ne näkee rasismia aivan kaikkialla. Niillä on tämmöinen kampanja tuolla verkossa. No rasismia on kuulemma myös se, että pakolaiskiintiötä pienennetään. Mutta sitten täällä seuraavalla sivulla lisää hallituksen rasistisia tekoja. Niin täällä kerrotaan, että rasismia on myös se, että päivä kotien yhdenvertaisuussuunnitelma poistetaan. Mä olin Kuopiossa, kun meillä oli kesäkokous. Siellä puhuttiin päiväkodista, jossa on kuusi lasta. Ajatelkaa nyt, on se niin hirveätä kuin siellä kuuden lapsen päiväkodissa, niin sielläkään ei tarvitse tehdä erillistä päiväkotikohtaista yhdenvertaisuussuunnitelmaa. Mutta nyt mä lopetan tämän rasismista puhumisen. Nähdään kohta. Ukraina on hätä kärsimässä. Venäjän puu ohjuksia, pommeja Ukrainan siviilien niskaa tappaa heitä joka päivä tai itse asiassa joka yö. Samanaikaisesti Venäjä hyökyy itäisellä rintamalla. Mä on sitä miettinyt, että on aivan järjetöntä, että USA, Saksa ja muutkin maat asettaa rajoitteita, rajoituksia sille, miten Ukraina voi käyttää aseitaan kun se käy. vapaus itsenäisyyssotaansa hyökännyttä Venäjä vastaan, ja kun kyse olisi kuitenkin sotilaskohteisiin iskemisestä kansainvälisen oikeudenmukaisesti. Samalla Suomessa ja muualla on nuorten, taiteilijoiden, tutkijoiden, vasemmistolaisten keskuudessa valtavaa aktivismia Gaasan suhteen. Ymmärrän senkin. Mutta eikö tästä aktivismista edes osan voisi käyttää Ukrainan kansan ja vapauden puolesta. Eikö osa aktiviteeteista, anteeksi, voisi olla sen esilläpitämistä, ettei unohdeta Ukrainaa, tuetaan Ukrainaa, ollaan solidaarisia Ukrainaan. Onko se näille vasemmistolaisille niin hirveätä, että silloin oltaisiin samalla puolella USA ja Lännen kanssa ja eri puolella Venäjän kanssa, vaikka en siis väitä, että he tukisivat tätä Venäjän hyökkäystä. Tällä lehterillä, oli noin tunti sitten Venäjän demokraattisen opposition edustajia Julia Navalna ja Karamursa. Mitä jos myös muistettaisiin, että on olemassa myös toinen Venäjä kuin se Putinin Venäjä. Ja se demokraattisen Venäjän puolesta toimivat ihmiset ja liiket tarvitsee myös meiltä tukea ja solidaarisuutta. No mennään sitten kotimaan asioihin. Nimittäin Iltasanomissa oli viikko sitten, erittäin laaja tämän Nasima Ratsmiarin haastattelu. Hänhän on tosi mukava ja fiksu tyyppi, mutta se mitä hän tässä haastattelussa, Hanna Vesalan tekemässä haastattelussa sanoi, niin on kyllä aika kummallista. Otanpa sitaati. Nasima sanoo seuraava lainaus. Hallitus haluaa tuhota hyvinvointivaltion. He haluavat palata maailmaan, jossa Pärjäjät pärjäävät ja niiden, jotka eivät pärjää, ei tarvitse asua täällä ja kaikki voivat tehdä kolmea työtä. Lainaus kiinni. Aivan järjetöntä tekstiä. Siis halutaan tuhota hyvinvointiyhteiskunta ja ne, jotka ei pärjää, lähtekööt pois. Kuka tällaista ajaa? Tämähän on salaliittoteoria. Mihin muihin salaliittoteorioihin Nasima uskoo? Uskooko hän siihen, että siellä Washingtonin Washingtonilaisessa pizzeriassa oli kellarissa tämmöinen demokraattipuolueen johtajien pedofiilirinki. No, kyllä hän puhuu myös demareista. Hän puhuu Suomesta ja sanoo näin. Mutta meillä on niin isoja ongelmia, että sellaista maailmaa ei ole näköpiirissä, että rahaa pelkästään lisätään. Hienoa. Mutta mitä hän sitten sanoo? On tarjottava myös suunnitelma talouden sopeuttamisesta – siis demareiden on tarjottava. Kenelle hän puhuu? Hän on puolueen varapuheenjohtaja. Kenen pitää tarjota tämä demareiden suunta, Ehkä Antti Lindmanin. Ja sitten kun toimittaja sitten kysyy, että, että no mitä demarit tekis Suomen talouden pelastamiseksi, niin hän sanoo näin. Ratsmiarista ei voi olla niin, että oikeisto aina tulee ja hoitaa velkaantumisen. SDP pitää pystyä siihen myös. No mitä he pystyvät tekemään? Kuunnelkaa, sitaatti. SDP olisi hoitanut tilanteen aivan eri tavalla ja huomattavasti paremmin, sitaatti kiinni. Eli siinä on demareiden lääkkeet. Kyllä voi sanoa, että voi voi demareita. Nimittäin näittekö viime keskiviikkona, tuo demareiden puheenjohtaja Antti Lindman oli A-studiossa. Ja toimittaja Annika Damson kysyi häneltä, että no mitäs demarit tekisi hyvinvointialueiden kustannusten kasvun hillitsemiseksi? No Lindman rupesi puhumaan hallituksen pahoista teoista, sitä ja tätä ja kelakorvauksia ja niin ja näin. Mutta ei kertonut yhtään, ei yhtään vastausta siihen, mitä demarit tekisi. Kattokaa, viime keskiviikkona löytyy Yle Areenasta valitettavasti Damström, joka on hyvä toimittaja, ei jatkanut kysymällä, että niin, mutta minä kysyin, mitä demarit tekisivät. Näin olisi kyllä tehnyt toimittaja Susanne Päivärinta, joka osasi olla päästämättä poliitikot ja muut haasteltavat liian helpolla. Mitä muuten tulee näihin kelakorvauksiin, eli yksityislääkärikäynneistä maksettaviin kelan korvauksiin. Niistä puhuttiin myös eilen torstaina täällä eduskunnan kyselytunnilla. Nyt on harvinainen juttu. Muun pitää myöntää, että mä olin väärässä. Nöyrästi myönnän. Eli uskoin silloin, kun näitä korvauksia korotettiin tälle vuodelle, että se johtaisi siihen, että osa julkisen terveydenhuollon jonoissa olevista vähän maksukykyisemmistä ihmistä siirtyisi tänne yksityisen sektorin palveluihin ja sitä kautta me saataisiin näitä jonoja lyhennettyä. No Nyt on tutkimustietoa siitä, että näin ei näytä käyneen. Ja johtopäätös ihan oikein. Meidän pitää muuttaa tätä järjestelmää, eli tätä Kelakorvausjärjestelmää pitää muuttaa niin, että se vaikuttavammin vaikuttaisi hoitoon pääsyyn, helpottaisi hoitoon pääsyä, joka on ollut koko tämän reformin tavoitekin. Ensi vuodelle siihen on budjetoitu 70 miljoonaa euroa. Se raha ei riitä kaikkeen, mutta varmasti korostuu nyt sit se, että on sellaisia erityisaloja, kynekologia, silmälääkärit, hammaslääkärit, jotka huonommin saavat palveluja julkiselta sektorilta. Ja nämä varmasti korostuvat ja joka tapauksessa pitää jotenkin rajata sitä porukkaa, keiden korvauksia korotetaan, jotta saadaan sitä kautta tuntuvammat korvaukset ja haluttu vaikutus. Eli tätä järjestelmää ollaan ensi vuodelle uudistamassa ja muuttamassa. Ja lopuksi paikallisesta sopimisesta. Tämä hanke on ollut vuosia, vuosikymmeniä vireillä, mutta se on edennyt kuin etana. Nyt tämä hallitus eilen päätti antaa esityksen. Kyse on simppelisti sanottuna siitä, että kun pienet ja keskisuuret yritykset, joista monet eivät kuulu työnantajaliittoihin, joutuvat niin sanotun yleissitovuuden perusteella soveltamaan työehtosopimuksia, niin heillä ei tänä päivänä ole kuitenkaan oikeus soveltaa niitä joustoja, niitä toisin sopimisen mahdollisuuksia, jotka näissä työsopimuksissa on annettu. Ja tämän uudistuksen jälkeen he voivat esimerkiksi palkanlisiä työaikoihin ja muihin liittyviä järjestelyjä sopia paikallisesti niissä puitteissa, jota näissä valtakunnastyöehtosummissa on sovittu. Tämä tekee oikeudenmukaisuutta pienillekin yrityksille ja niiden työntekijöille. Hienoa, että tämä asia etenee. No niin, tähän varmasti vielä palataan. Moikka! Mitä?